te olette valmistellut tätä elokuvaa, niin olet tutustunut kaikenlaisiin robotteihin, mitä maailmassa löytyy. Millaisia robotteja tuli vastaan? Joo, se oli tämä tekoprosessi, oli aika raskas muutenkin, kun me ei tiedetty, mihinkä suuntaan ollaan menossa. Mä kuukauden olin butometodilla ja mä katsoin kaikki mahdolliset butopätkät Japanista ja treenasin kotona, pistin digikameran pyörimään ja vedin kalsareissa erilaista, hain erilaista puitten kautta hahmoon. Sitten mä kävin netistä kattoon kaikkea erilaista robotiikkaa käsittelevää matskua. Oli kaiken maailman seksinukkejuttuja, jotka on hyvin pitkälle niin kuin vietyjä. Niihin pystyy vaihtamaan kielen ja vaginan ja hiukset ja saamaan erilaista kuppikokoa. Ja sitten oli erilaisia palvelurobotteja, jotka on hyvin pitkälle kehitettyjä. Ja sitten oli muun muassa vanhusten talossa oli kehitty tämmöinen hylje, karvanen hylje. Ja siinä oli mahtava sitten, kun tämä vanhus oli hankkinut tämän hylkeen, että siinä tulee ihan herää oikeita tunteita ja vanhukset virkistyy hirveästi. Mutta se toi sen kuoroharjoitukseen ja sitä pitää silittää tietty määrä, vähän kuin tämä tamakotsi. Se kuolee, jos sitä ei pidetä huolta ja se tarvii silloin ruokaa ja näin. Ja se ääntelehti aina, kun se haluaa ruokaa tai pissalle. Niin nämä muut vanhukset rupesivat vähän valittamaan siitä, että se häiritsee kuoroharjoituksia. Ja pissaako se hylje? No kyllähän se, eihän se nyt voi. Se on niin kuin muumipeikko, että se pullistuu vähitellen, kun se ei tule ulos.